Hyvää uutta vuotta ja tervetuloa pitkästä aikaa taas Tampereen Unitedin jalkapallootteluiden pariin. Tamu TV pitkästä aikaa taas kerran live-lähetystä tekemässä ja Juuso Koskinen selostamassa, kun hetken kuluttua Tampereen United ja Atlantis aloittavat keskinäisen harjoitusottelunsa. Hetki sitten täällä Pirkkahallissa on päättynyt Ilveksen junioreiden harjoitusottelu ja pikkuhiljaa molemmat joukkueet alkavat valmistautua tämän illan kamppailuun ja pidemmittä puheitta siirrytään kokoonpanoihin. Ja valitettavasti Atlantis ei ole julkaissut sosiaalisen median kanavoillaan tai Palloliiton kautta kokoonpanoaan tämän päivän otteluun, joten hieman joudutaan yrittämään ottaa tässä ottelun aikana selville, ketä tänään Atlantiksella pelaa, mutta käydään kuitenkin Tampere Unitedin kokoonpano läpi. Maaliin 32 Antti Kuusinen, 3 Paavo Kujala, 5 joukkueen kapteeni Severi Kankkunen, 6 Arttu Mättö, 9 Erik Bullock, 10 Eetu Räisänen, 18 Joonas Rantala, 19 Tomi Ylinen, 20 Ali Aitpensanzoun, 23 Farhad Rahimi ja 25 Panu Väliaho. Vaihtopenkiltä Tampereen Unitedilta tänään löytyy varamaalivahti 30 Thanasis Tseris, 4 Akseli Keso, 13 Arttu Raittinen, 16 Jesse Vuori, 21 Julius Stenroos ja 29 Mika Ahonen. Tampere Unitedin ja Atlantiksen välinen keskinäinen historia ulottuu pitkälle. Mennään edelliselle vuosituhannelle, kun ykkösen kaudella 99 Tampere United ja Atlantis kohtasivat toisensa. Silloin nousukamppailussa Tampere United onnistui kaatamaan tämän illan vieraat lukemin 0-2. Ja tästä paria vuotta myöhemmin joukkueet kohtasivat uudestaan Veikkausliigassa. Silloin ensimmäisessä kamppailussa Tammelassa lukemat päättyivät 0-0. Ja toisen ottelu päättyi Helsingissä Atlantiksen eduksi 1-0. Samalla kaudella Suomen Cupissa Atlantis ja United kohtasivat. Silloin Atlantis otti toistaiseksi ainoan mestaruuspyttynsä ja Tampere United kaatui Suomen Cupin finaalissa 1-0 lukemin. Viime kaudella Atlantis pelasi kakkosen A-lohkossa ja sijoittui kolmanneksi. 22 otteluun tuli 11 voittoa, 8 tasapeliä ja 3 tappiota. Maalisuhde 48 tehtyä, 24 päästettyä, joten maaliero jää plussalle 24. 41 sarjapistettä joukkue onnistui kasaamaan ja jäivät lohkovoittaja Järvenpään Palloseurasta 55 pistettä. Kakkoseksi sijoittui Pepo, joka oli 7 pistettä Atlantista parempi. Ja Tampere Unitedin kausihan se tiedetään viime kaudelta. Ei tappion tappiota, pelkkiä voittoja lukuun ottamatta ensimmäistä kohtaamista Nokian Palloseuraa vastaan, jolloin pisteet jaettiin 1-1 tasapelin myötä. Ja Tampere Unitedin kausihan päättyi viime kaudella nousuun kakkoseen sekä Olympiastadionilla FC Kontua vastaan Suomen Regions Cupin finaalivoittoon, joka päättyi 0-5 lukemin. Tämän ottelun jälkeen harjoitusotteluissa Tampere Unitedilla on esiintynyt lähes kaikki viime kauden pelaajat. Tänään kokoonpanossa mukana löytyvät Antti Kuusinen, Paavo Kujala, Severi Kankkunen, Arttu Mättö, Erik Bullock, Eetu Räisänen, Panu Väliaho sekä Ali Aitpensanzoun. Aitpensanzoun toki ei pelannut Regions Cupin finaalissa, mutta oli kokoonpanossa silloin mukana. Ja molemmat joukkueet alkavat pikkuhiljaa olla valmiita tähän harjoitusotteluun. Tampere United pelaa tämän talven kolmannen harjoitusottelunsa. Tryout-jakson aikana joukkue pelasi 2 harjoitusottelua. Ensimmäinen päättyi tappioon. Silloin vastassa oli Ilves 2. United hävisi silloin rumasti 5-1. Ja ainoa maalintekijä tässä ottelussa oli silloin Eetu Räisänen. Hieman ennen joulua Tampere United pelasi toisen harjoitusottelunsa tryout-jaksolta. Silloin vieraspeli oli JJK:ta vastaan Jyväskylässä ja sinipaidat ottivat silloin 2-3 vierasvoiton. Toni Toijala teki tässä ottelussa 2 maalia ja Arttu Raittinen ensimmäisen maalinsa sinipaidoissa.
Ja Tampere Unitedin tryout-ringi on pysynyt toistaiseksi samana, ketään pelaajia ei ole ainakaan uutisoitu, että on poistunut joukkueen mukana, joten edelleen samat miehet nähdään, mitä joulukuun harjoitusottelussa nähtiin. Ja nyt pikkuhiljaa olemme valmiita aloittamaan Tampere United vastaan Atlantis. Ja Atlantis aloittaa tämän ensimmäisen puoliajan. Ja näin peli lähtee liikkeelle ja joudumme menemään täällä selostamon kellon mukaan, jotta saamme varsinaisen pelien selville. Atlantis laittaa pallon omaan puolustukseensa. Toppari lähtee tulemaan ylöspäin. Unitedilta vastaan tulee Rahimi. Atlantis pääsee keskialueelle. Oikeanpuolimmaiselle topparille annetaan pallo. Väliaho tulee antamaan pressiä. United puolustukseen pallo menee. Kankkunen. Ja tästä maali potku. Tampere Unitedille Antti Kuusinen pääsee ottamaan ensimmäisen potkunsa tälle vuodelle. Aikaisemmin harjoitusotteluissa maalivahdin vastuun on kantanut Tsanasis Tseris, joka teki Tampere Unitedin kanssa sopimuksen muutama viikko takaperin. Kujala laittaa pallo ylöspäin. Rahimi lähtee liikkeelle. Mukaan tulee myös Unitedilta Erik Bullock. Pallo saadaan boksiin. Bullock ei lähde yrittämään vetoa. Poikki syöttö haetaan Väliaholle. Hän vetää kuitenkin pölyt pois pallon päältä. Ja tästä tulee rajaheitto Atlantikselle. Ja hieman Tampere Unitedin muodostelma on muuttunut tämän ottelun lähdettäessä. Aikaisemmin muodostelma oli 4-2-3-1, kun taas tällä kertaa United pelaa 3-4-1-2. Joten hieman on Jukka Listenmaa muuttanut Tampere Unitedin pelitapaa tämän vuodenvaihteen aikana. Rajaheitto Atlantikselle. Unitedilta Räisänen kymppi paikalla tänään, ei lähde kuitenkaan hakemaan palloa. Bullock ottaa pelivälineen. United lähtee tulemaan nopeasti ylöspäin. Pallo päätyy kuitenkin Atlantis maalivahdille asti ja Unapaidat pääsevät aloittamaan uutta hyökkäystä. Ja kuten aikaisemmin tuli sanottua, Atlantis ei ole julkaissut kokoonpanoaan tämän illan kamppailuun, joten hieman joudutaan improvisoimaan heidän kohdallaan tämän illan ottelun pelaajia. Toistaiseksi Atlantiksella on muutama sopimuspelaaja tällä hetkellä rosterissaan. Muuten joukkue koostuu testipelaajista sekä akatemiapelaajista. Räisänen lähtee hakemaan palloa. Atlantis kuitenkin tulee ylöspäin. Ylinen lähtee Unitedilta perään. Mukaan tulee myös aikaisemmilta United-vuosilta tuttu Jons Rantala. Pallo puretaan keskelle. Räisänen. Atlantis pääsee takaisin palloon. Räisänen kamppailee ja sinipaidoille tulee tämän myötä rajaheitto. Ja vaikka Tampere United pelaa tänään vihreissä vierasasuissaan, tuttuun tapaan mennään sinipaita nimellä edelleen. Ja Unitedin rajaheittoa antamaan numero 3 Paavo Kujala, joka myös valittiin Suomen Regions Cup-finaalin ottelun parhaimmaksi pelaajaksi. Ylhäällä Erik Bullockia rikotaan ja Unitedille vapaa potku. Kujala. Kankkunen. Kankkunen, joka tänään pitää kapteenin nauhaa hauiksensa ympärillä, kun Anton Bright on poissa. Aitpensason laittaa palloa ylöspäin. Atlantikselta kuitenkin miestä tulee väliin ja Tampere United rajaheitto. Erik Bullock heittämään. Aitpensason. Levittää toiselle puolelle Kujalalle. Kujala laittaa ylöspäin. Räisänen. Palloa pelataan ja peli saa jatkua. Atlantis pääsee palloon käsiksi. Unitedilta lähtee hakemaan Panu Väliaho. Ja Väliaho rikkoo Atlantis-pelaajaa sen verran, että
Tästä tulee vapaa potku vieraille. 4 minuuttia pelattu. Ja lukemat nollassa nollassa. Maalivahdin kautta pallo käytetään. Vasemman topparin kautta Atlantis lähtee aloittamaan hyökkäystä. Rahimi antaa painetta ja pallo laitetaan oikeaan laitaan. Räisänen ei pääse kunnolla palloon, mutta United kuitenkin onnistuu pääsemään pelivälineeseen. Räisänen. Mättö. Mättö laittaa oikeaan laitaan kohti Erik Bullockia. Syöttö on kuitenkin sen verran heikko, että tästä tulee sivuraja heitto. Mutta Tampere Unitedin eduksi kuitenkin. Ja Erik Bullock heittämään. Atlantis katkaisee. Räisänen ottaa pallon takaisin Unitedille. Rahimi laittaa maalia kohti. Nyt puolittain tyhjä maali tarjoutuu Eetu Räisäselle, mutta valitettavasti tolppaa nuollen. Pallo menee maalista ohitse ja maali potku. Hyvin tehty kuvio Tampere Unitedilta ja hyvä syöttö Farhad Rahimilta Eetu Räisäselle. Maalipotku annetaan lyhyenä vasempaan laitaan. Rahimi tulee antamaan painetta. Ei kuitenkaan onnistu viemään palloa kotijoukkueelle. Purku United päätyyn, jossa Antti Kuusinen ottaa pallon. Kuusinen laittaa vasempaan laitaan Paavo Kujalalle. Kujala laittaa ylöspäin, missä Joonas Rantala odottaa. Palautus Kujalalle. Puolen vaihto. Ali Aitpensan zone. Bullock yrittää saada. Kertaan Rahmi yrittää saada syötön Bullockille, mutta tämä menee kuitenkin rajan yli ja Atlantiksen raja heitto. Atlantikselta nopeaa syöttelyä. United katkaisee. Räisänen. Mättöä häiritään sen verran, että Atlantis pääsee takaisin palloon. Vieraat joutuvat oman puolustuksen kautta lähtemään liikkeelle. Ja raja heitto Tampere Unitedille. Mättö. Kujala. Kujala, joka oli ensimmäisiä pelaajia, joka teki jatkosopimuksen tälle kaudelle Tampere Unitediin. Ja viime kaudella Kujalakin näytti osaamistaan hyvin tuolla vasemmalla laidalla ja etenkin loppukaudesta isoissa peleissä Kujala alkoi nousta suurempaan varrasvaloon. Bullock pääsee boksiin. Ei lähde kuitenkaan vetämään. Bullock kamppailee hyvin pallosta ja Atlantis ei pääse pelivälineeseen. Räisänen rikkoo ja kenkäkin lähtee Atlantis pelaajan jalasta irti ja tästä tulee vapaa potku. Vieraille tämän tilanteen jälkeen. 8 minuuttia pelattu. 0-0. Ja korjataan hieman, että Tomi Ylinen on pelaaja, joka rikkoi äskeisessä tilanteessa Atlantis pelaajaa. Vapaapotku annetaan maalivahdille ja Atlantis pikkuhiljaa alkaa lähteä hyökkäykseen. Oikealle laitapuolustajalle annetaan pallo, joka lähtee tulemaan ylöspäin. Vastasta löytyy Unitedilta Joonas Rantala. Kujala yrittää saada palloa eteenpäin. Tämä menee kuitenkin rajan yli ja raja heitto. Ja jos Tampere Unitedilla oli aikanaan rahallisia ongelmia historiansa aikana, niin Atlantiksella kyllä myös
niitäkin löytyi, sillä 2002 seura joutui ajautumaan konkurssin puolelle, mutta akatemiajoukkue kuitenkin noustessaan kolmosesta kakkoseen sai jatkaa edelleen liiton sarjoissa, ja kun akatemia nousi kakkoseen, niin joukkue jatkoi FC Atlantis nimellä. Kuusinen antaa pallon Kujalalle. Kujala laittaa syötön ylöspäin Rantalalle. Rantala saa painetta. Pallo palautetaan pohjaan. Unitedilla tänään kolmen puolustajan linja. Vasemmalta löytyy Paavo Kujala, keskeltä Severi Kankkunen ja oikealta Ali Aitpensanzoon. Aitpensanzoon laittaa ylöspäin. Ja Tampere United rajaheitto seuraavaksi. Räisenen antaa rajaheittovuoron Erik Bullockille. Alas Aitpensanzoonille. Hän tulee keskemmälle. Kujala. Kankkunen. Takaisin Kujalalle. United lähtee hitaasti tulemaan ylöspäin. Atlantis on hyvin laittanut miehet paikalleen. Ja punapaidat lähtevät kääntämään. Rantala hakee Tampere Unitedille palloa ja onnistuu siinä. Hieman häntä häiritään ja Rantala jatkaa eteenpäin, mutta kontrolli vaihtuu ja rajaheitto tulee Atlantikselle. Joonas Rantala, tuttu mies Tampere United kannattajille, sillä 2020 Rantala tuli TPV:stä loppukaudeksi pelaamaan Tampere Unitediin. Ja miehelle kirjattiin 4 ottelua sillä kaudella kolmosen puolella. Ja tämän jälkeen Rantala jatkoi matkaansa ykköseen, jossa Musan Salaman riveissä pelasi suurimman osan kaudestaan. Ja 25 ottelua viime kaudella Rantala pääsi pelaamaan ykkösessä avauksen puolella, joten henkilökohtaisesti isoja minuutteja Rantala pääsi pelaamaan Porissa. Aitpensanzoon. Kankkunen. Vasempaan laitaan Kujalalle. Hän laittaa ylöspäin Tomi Yliselle. Ylinen pysyy edelleen pallossa. Rantala. Kujala. Kankkunen. United ei lähde hätiköiden tulemaan ylöspäin ja yrittää saada miehiä vapaaksi. Rahimi. Syöttö ei aivan mene Bullockille asti ja raja heitti tästä Atlantikselle. Heitto annetaan lyhyenä. Ja uusi rajaheitto Atlantikselle. Hieno tsiippi Atlantis pelaajalta. Eteen tulee Eetu Räisänen. Vieraat kuitenkin tulevat lähemmäs ja lähemmäs Antti Kuusisen vartioimaa maalia. Syöttö tulee boksiin. Kuusinen katkaisee. Antaa nopeasti pallon ylöspäin Ali Aitpensanzoonille, joka lähtee vikkelästi tulemaan oikeaa laitaa pitkin. Korjataan Erik Bullock pallossa. Atlantis kuitenkin katkaisee. Unitedilta tänään kahden kärjen taktiikka. Panu Väliaho vasemmalla ja Farhad Rahimi oikealla. Atlantis onnistuu pääsemään United puolustusalueelle. Hyvää puolustamista kuitenkin Tampere Unitedin Arttu Mätöltä. Syöttöyritys boksia kohti. Atlantis pelaaja ehtii ensimmäisenä. Ylös tulee mukaan Erik Bullock. Räisänen tulee antamaan painetta. Punapaidat kuitenkin jatkavat edelleen hyvää liikettä. Mutta maalipotkuksi päättyy kuitenkin tämä hyökkäys ja Antti Kuusiselle pallo. 14 minuuttia pelattu. Ensimmäistä puoliaikaa ja lukemat edelleen 0-0.
Kujala. Rantala. Tulee pois sivurajan puolelta. Mättö. Hän saa kovaa painetta, mutta pysyy edelleen pallossa. Pallo yritetään saada Panu väliaholle, mutta tämä menee kuitenkin rajan ylitse. Sinipaidolle kuitenkin edelleen sivuraja potku. Kankkunen levittää oikeaan laitaan Ali Aitpensanzonille. Hän lähtee tulemaan ylöspäin. Keskitys kohti Panu väliahoa. Tämä kuitenkin menee maalivahdille asti ja Atlantis lähtee kääntämään. Laita puolustaja laittaa ylöspäin. United ei tahdo päästä vielä pelivälineeseen kunnolla käsiksi, mutta pallo puretaan United päätyyn asti ja Tamu pääsee aloittamaan hyökkäystä. Aitpensanzon. Kankkunen. Vasempaan laitaan Joonas Rantalalle. Ylinen. Puolenvaihto Aitpensanzonille. Hän lähtee tulemaan ylöspäin. Ylempää löytyy Erik Bullock. Rahimi. Mättö. Rantalalle pallo seuraavaksi. Ylinen. Takaisin Rantalalle. Hyvin on Atlantis laittanut keskikentän kuntoon ja United ei pääse viime kaudella tuttuja nopeita vastahyökkäyksiä pahemmin käyttämään. Kankkunen. Ylös Mätölle. Aitpensanzon. Ali Aitpensanzon, joka valittiin 2020 yhdeksi sinipaitojen parhaimmista pelaajista. Mutta viime kaudella kuitenkin loukkaantumista kiireet pitivät miehen sivummassa pienemmässä roolissa. Tampere Unitedin kokoonpanosta ja miehelle kertyy enemmän peliminuutteja tuolla kakkosjoukkueen puolella. Mutta hyvä nähdä kuitenkin, että Aitpensanzon tahtoo päästä pelaamaan kakkosta sinipaitojen riveissä. Ja nyt Aitpensanzon laittaa pallon maalivahti Kuusiselle asti. Kankkunen ja Aitpensanzon vuorottelevat. Kuusinen. Kuusinen katsoo mihin antaa ja lopulta laittaa pallon takaisin oikeaan laitaan, jossa Ali Aitpensanzon on valmiina. Räisänen. Ylinen. TPV kasvatti syöttää Rantalalle. Nyt tarjoutuu Unitedille hyvän näköinen hyökkäys. Väliaho laittaa kohti boksia. Laittaa yllättäen veron ja Tampere United ottaa kotijohdon. Panu Väliaho laittaa hyvän laukauksen tuolta boksin reunalta ja 17 minuuttia on pelattu, kun ensimmäistä kertaa tässä ottelussa verkko heiluu. Väliaho, joka viime kaudella tuskaili maalinteon kanssa ja joutui useamman kerran aloittamaan pelejä vaihtopenkin puolelta, onnistuu tällä kertaa maalin teossa. Ja Väliahokin kuuluu pelaajiin, joilla tällä hetkellä vielä sopimusta ei löydy ja yrittää taistella monen muun tryout-pelaajan kanssa pelipaikasta ensi kauden joukkueeseen kakkosen B-lohkoon. Pallo Atlantis maalivahdelle, joka syöttää vasempaan laitaan. Unitedilta Aitpensanzon tulee väliin. Rahimi antaa painetta. Bullock. Ja Rike Tampere Unitedin puolelta. Ja vapaa potku vierasjoukkueelle. Pallo laitetaan oikeaan laitaan Unitedilta. Puolustamaan tulee Joonas Rantala. Liike jatkuu kuitenkin edelleen Atlantiksen hyväksi. Kujala katkaisee ja Kankkunen purkaa. Atlantis kuitenkin onnistuu saamaan pallon rauhoitettua ja
keskialueelta lähtee uudelleen tulemaan. Ait Bensason katkaisee. Ja rajaheitto kotijoukkueelle. 19,5 minuuttia pelattu ja Tampere United 1-0 kotijohdossa. 2 minuuttia sitten Panu Väliaho laittoi kotijoukkueen kotijohtoon. Kankkunen. Ait Bensason. Ei saa kunnolla syöttöä vastaan ja rajaheitto Atlantikselle. Oikean laitaan tuodaan pallo. Väliaho tulee vastaan. Ei kuitenkaan onnistu viemään pelivälinettä. Syöttö ylöspäin ja paitsio on vihelletty tähän kohtaan, joten Tampere United saa vapaa potkun. Ait Bensason. Mättö laittaa alas kapteeni Kankkuselle. Ait Bensason. Kankkunen. Takaisin Ait Bensasonille. United yrittää saada keskikenttää auki ja lopulta ylhäältä löydetään Farhad Rahimi. Rahimia rikotaan, mutta etu katsotaan sivuraja heitossa Atlantiksen hyväksi. Ovela syöttö vieraiden pelaajalta, mutta Unitedilta hyvää puolustamista ja tilanteesta tuomitaan seuraavaksi vapaa potku ja Atlantis-pelaaja on loukannut itseään, mutta vaikea sanoa vielä pystyykö pelaamaan, kyllä näyttäisi pystyvän. Sivuraja heitto, Tampere Unitedin hyväksi sittenkin. Bullock heittää Ait Bensasonille. Kuusinen. Ylös Kujalalle. Kujala palauttaa takaisin Kuusiselle. Räisänen. Räisänen ollaan pelin aikana tiputettu kymppipaikalta pois ja Tomi Ylinen noussut kymppipaikalle. Joten hieman on pelipaikat elänyt tässä ottelun aikana. Hieman meinaa Atlantis puolustus pöpeltää, mutta kuitenkin peli saadaan keskialueen puolelle. Ja paitsi on taas kerran Atlantiksen pelin jälkeen ja Tampere Unitedin vapaa potku. Ait Bensason. Räisänen. Ait Bensason. Mättö lähtee tulemaan ylöspäin. Sieltä tulee prässiä. Mättö kaadetaan. Peli saa jatkua ja tästä tulee vapaa potku Tampere Unitedille ja melko hyvästä paikasta. Erikoistilanne sinipaidoille. Tällä kertaa kortteja ei tule vihelyksen jälkeen, joten vapaa potkua päästään hetken kuluttua näkemään Tampere Unitedilta. Ja erikoistilanteet, ne olivat viime kaudella erittäin tehokkaita Tampere Unitedilta. Keskimäärin 10 kulmasta, jonka Tampere United antoi viime kaudella, 1 tai 2 meni sisään vapaa potkuista. Lähes samanlaista lukemaa, joka 10 vapaapotkun aikana 1 tai 2 maalia, joka tuli 25 metrin etäisyydeltä tai lähempää, saatiin vedettyä sisään. Unitedilta vapaapotkua antamaan Joonas Rantala ja hänen viereltään löytyy noin 6 minuuttia sitten maalia juhlinut Panu Väliaho. Syöttönä laitetaan ylöspäin. Pallo kuitenkin Atlantiksille. United kuitenkin saa pallon takaisin nopeasti.
Bullock lähtee hakemaan pelivälinettä ja antaa syötön Ait Bensonsonille. Ohjemalle. Ja jälleen kerran rikotaan ja keltainen kortti. Atlantiksen numero 19. Joten myös korttitili tästä ottelusta ollaan saatu avattua. Ja Joonas Rantala vapaa potkua antamaan. Ja Rantalaltakin löytyy hyvin paljon kokemusta kakkosen otteluista. FC Jats kasvatti on pelannut toistaiseksi 87 ottelua Suomen kakkosdivisioonassa. Ja näin Rantalan vapaa potku tulee. Hieman onnekkaasti pallo menee maalivahdin kautta vielä Atlantis pelaajalle ja Atlantis puolustus pistää pallon aivan pirkkaalin rakennelmiin asti ja tästä tulee rajaheitto kotijoukkueelle. Räisänen yrittää saada palloa alemmas. Atlantis katkaisee. Vieraat pääsevät hyökkäämään. Nyt tarjoutuu hyvä 2-1 Atlantikselle, mutta hyvin puolustaa Tampere Unitedilta Paavo Kujala ja laittaa pallon rajan ylitse ja paine hetkellisesti rauhoittuu Tampere Unitedin puolustus päässä. Mätty yrittää saada sinipaaroille palloa. Pallo tulee boksiin. Veto tulee. Kuusinen ottaa hyvän torjunnan. Ja tästä kulmapotku. Seuraavaksi Atlantikselle. 26 minuuttia pelattu ja 1-0 lukemat taululla. Panu Väleho maalin tekijänä. Saadaan annettua. Se tulee hyvin takatolpalle, jossa Antti Kuusinen on valmiina ja hän laittaa pallon keskelle. Rahimi. Unitedille tarjoutuu hyvän näköinen hyökkäyspaikka. Hyvin puolustaa kuitenkin Atlantiksen pelaaja, joka laittaa pallon rajan ylitse sinipaidalle kuitenkin. Raja potku. Rantala laittaa pallon ylöspäin. Atlantis pelaaja tulee väliin ja Tomi Ylinen ei pääse kokeilemaan ja tästä tulee vuorostaan Tampere Unitedille kulmapotku. Ja kulmaa antamaan numero 18, Joonas Rantala. Rantalan kulma lähtee liikkeelle. Se tulee aivan tuohon maalivarialueen keskelle. Atlantis kuitenkin hoitaa. Räisänen. Rantala. Kujala tullut mukaan. Ylemmäs pelaamaan. Keskitys tulee Atlantis maalia kohti, jossa Rahimi oli valmiina, mutta Atlantis maalivahti kuitenkin hoitaa hyvin tonttinsa. Punapaidat lähtevät uudelleen hyökkäämään. Väliä ja Rahimi eivät lähde ainakaan toistaiseksi pahempaa painetta antamaan. Vasen laitapuolustaja laittaa topparille pallon. Puolen vaihto ja keskialueelle vieraat pääsevät. Ylinen tulee väliin, ei kuitenkaan onnistu katkaisemaan. Ja vapaa potku Atlantikselle seuraavaksi. Puoli tuntia hetkin kuluttua tulee täyteen. Toistaiseksi Tampere United on ollut hallitsevampi osapuoli ja onnistunut luomaan muutaman hyvän maalintekopaikan, joista yksi on mennyt sisään, kun taas Atlantis on joutunut enemmän puolustamaan ja Tampere Unitedin uusi kuvio. Se on onnistunut hyvin tänään tehtävässään. 3-4-1 kakkosella Tampere United siis tänään pelaa, jota ollaan käytetty aikaisemmissa tryout-otteluissa. Ait Bensonsson. Bullock.
onnistui saamaan pallon ylöspäin. Rahimi ei kuitenkaan saa pelivälineitä pidettyä, mutta Unitedille kuitenkin sivuraja heitto tähän väliin. Ja Bullock heittämään. Ylinen laittaa pallon rajan yli ja kontrolli vaihtuu. Heitto annetaan lyhyenä. Räisästä hieman rikotaan, peli kuitenkin saa jatkua. Rantala vastassa. Unitedilta Kankkunen puskee pallon eteenpäin. Rahimi lähtee hakemaan pelivälinettä. Vieraat jatkavat edelleen hyökkäystä. Kujala katkaisee. Nyt on hyvä paikka sinipaidolla lähteä vastahyökkäykseen. Bullock. Atlantis kuitenkin onnistuu pääsemään keskialueen ylitse ja United joutuu yrittämään muodostamaan hyökkäystä aivan rauhassa. Nyt tulee paikka ja Farhad Rahimi laittaa 2-0. Väliaho vielä syöttää Rahimille puolittaisesta maalintekopaikasta ja Farhad Rahimi kasvattaa Tampere Unitedin johdon 2-0, kun 30 minuuttia on pelattu tätä ottelua. Ja tämä on Farhad Rahimin ensimmäinen maali Tampere Unitedissa. Ja niitäkin tullaan toivon mukaan näkemään enemmän sitten, kun jalkapallon kakkonen alkaa ensi keväänä. Atlantis laittaa pallon tuonne vasemman laitapuolustajan tontille. Toppari vaihtaa puolta. Ylinen vastassa. Kujalla tulee katkaisemaan ja pallo ehtii käymään Unitedin vaihtopenkin edessä olevan sivurajan toisella puolella ja tästä raja heitto vieraille. Atlantis pääsee keskialueen ylitse. Vieraat pääsevät boksiin. Unitedilta Bullock tulee väliin. Ja onnistuu viemään pallon. Huono purku Bullockilta. Puolustus kuitenkin hoitaa homman ja United lähtee liikkeelle. Väliaho yrittää päästä ylöspäin ja onnistuu siinä. Rahimille tarjoutuu paikka, mutta hän on paitsion puolella. Farhad Rahimi heti perään meinaa päästä iskemään jo toisen maalin Tampere Unitedissa, mutta tällä kertaa kuitenkin linjuri on hereillä ja tästä kuitenkin vapaa potku Atlantikselle. Ja pahoitellaan vielä kerran, että Atlantiksen pelaaja ei tällä kertaa käytetä heidän nimiä. Atlantis ei ole julkaissut kokoonpanoa tämän illan kamppailuun, joten hieman joudutaan menemään harmailla vesillä heidän nimiensä suhteen. Rahimi. Väliaho. Takaisin Rahimille. Pallo päätyy United keskialueelle, jossa Tomi Ylinen on odottamassa. Ylinen yrittää syöttää laidassa olevalle Joonas Rantalalle. Tämä kuitenkin menee rajan yli ja sivuraja heitto Atlantikselle. 12 minuuttia jäljellä ensimmäistä puoliaikaa ja Tampere United johtaa 2-0. Panu Väliaho ja Farhad Rahimi maalin tekijöinä. Ait Bensonson katkaisee. Häntä hieman rikotaan, mutta Atlantis kuitenkin saa jatkaa hyökkäystä. Kankkunen tulee väliin. Ja tästä tilanteesta maalipotku Tampere Unitedille. Kuusinen antaa maalipotkun lyhyenä Eetu Räisäselle, joka palautetaan pohjaan Severi Kankkuselle. Ait Bensonson, Kankkunen. Kuusinen. Kankkunen. Ait Bensonson lähtee tuomaan palloa ylöspäin. Rahimi.
Häntä hieman häiritään. United pysyy kuitenkin edelleen pallossa ja Atlantis purkaa. Pallo päätyy maalivahti Kuusiselle asti. Kujala. Rantala. Takaisin Kujalalle. Puolen vaihto Ali Ait Bensonsonille. Räisänen. Mättö. Mättö, joka myös jatkosopimuksen teki viime kauden päätteeksi Tampere Unitedin kanssa. Hakee isoa roolia ensi kaudella Tampere Unitedissa. Viime kaudella loukkaantumiset pilasivat Mätön kautta, mutta onnistui kuitenkin loppukaudesta tulemaan mukaan tärkeimpiin otteluihin. Kujala. Kankkunen. Levitys oikeaan laitaan Ait Bensonsonille. Hän lähtee tulemaan ylöspäin. Syöttö Bullockille. Tämä kuitenkaan ei tarpeeksi hyvin mene perille ja Atlantis lähtee kääntämään. Räisänen antaa painetta. Atlantis pääsee keskialueen ylitse. United puolustaa kuitenkin jälleen keskialueen hyvin. Bullock laittaa Severi Kankkuselle. Kujala. Ylöspäin ylistä kohti. Tämä kuitenkin menee Atlantis topparille, joka laittaa maalivahdille. Rahimi lähtee antamaan painetta. Syöttö kuitenkin tulee lopulta. Mättö. Rahimia haetaan ylhäältä. Hyvin Atlantis puolustus lukee tämän pelin. Ylinen. Mättö. Mättö laittaa pohjaan Paavo Kujalalle. Ylös Räisäselle. Mättö. Takaisin Räisäselle. Oikeaan laitaan Ait Bensonsonille. Kankkunen. Nyt alkaa Unitedin tuttu pelitapa viime kaudelta näkemään. Pallon hallinta pysyy kotijoukkueella ja vastustajaa liikutetaan aktiivisesti. Ait Bensonson. Ylinen. Pallo väliaholle. Hän kuitenkin menettää. Atlantis lähtee kääntämään. Ja paitsi jo lippu jälleen kerran noussut ylös linjatuomarin toimesta ja United vapaa potku. Mättö syöttää Kankkuselle. Hän lähtee tulemaan ylöspäin. Syötöllä haetaan Erik Bullockia. Bullock kuitenkin joutuu antaa pallon menemään rajan ylitse ja rajaheitto punapaidoille. Vieraat pääsevät keskialueen ylitse. Unitedilta lähtee puolustamaan Severi Kankkunen. Pallo saadaan boksiin. Veto tulee takatolpaa haetaan, mutta jatkajaa ei löydy ja aivan tolppaa nuolen pallo menee maalista ohitse ja maalipotku Tampere Unitedille. Harvoja hyviä maalintekopaikkoja tämä oli Atlantikselle toistaiseksi tässä ottelussa. Ylinen. Ait Bensonson. Bullock. Palautus Ait Bensonsonille. Pallo Yliselle. Kuritaan Räisänen. Kankkunen syöttää ylös Rantalalle. Ylinen. United pääsee laitaa pitkin jatkamaan. Hyvä katkaisu Atlantis puolustukselta. Ja Tampere United kulmapotku. 39 minuuttia hetken kuluttua täynnä. 2-0 lukemat Tampere Unitedin hyväksi. Ja kulmaa antamaan Tampere Unitedilta 18 Joonas Rantala. Rantalan kulma tulee hyvälle sektorille. Valitettavasti kuitenkin Atlantis-pelaaja on päänsä kanssa välissä ja
United joutuu lähtemään keskeltä uudestaan liikkeelle. Ait Benson. Hyvä syöttö viereen Väliaholle. Väliaholle tarjoutuu paikka, mutta ei kuitenkaan lähde vetämään. Väliaho kamppailee. Pysyy edelleen pallossa. Rahimi. Atlantis pääsee kääntämään. 2-1 tarjoutuu vieraille. Purku tulee. Kuusinen tullut kauas maalistaan. Meneekö sisään? Ei mene, vaan tolppaan. Tyhjä maali tarjolla ja Antti Kuusinen tullut kauas maalistaan. Ja tästä yritetään käyttää Kuusisen virhe hyväksi, mutta tolppa kuitenkin pelastaa Tampere Unitedin. Bullock. Kuusinen. Vasempaan laitaan pallo Kujalalle. Tämä katkaistaan ja United raja heitto. Korkeana ja pitkänä annetaan kohti Fahd Rahimia. Mättö lähtee kamppailemaan ja vapaa potku vierasjoukkue Atlantikselle. Pelaaja ollaan rikottu aivan tässä keskiviivan kohdalla. Ja todennäköistä on, että hetken kuluttua kun tauko alkaa. Se ei tule kestämään montaa minuuttia, mutta pienimuotoinen breikki tullaan täällä pitämään ennen kuin toinen puoliaika pääsee alkamaan. Unitedilta Paavo Kujala heittämään sivuraja heittoa. Heitto annetaan Fahd Rahimille. Atlantis pääsee palloon. Kotijoukkue onnistuu viemään pelivälineen. Ja Atlantikselta on pelaaja loukkaantunut. Lopulta pallo kuitenkin rajan ylitse ja lopulta päästään katsomaan, mikä on pelaajan kunto. Ja vapaa potkulla. Peli pääsee jatkumaan. Koitetaan rajaheitolla. Ylinen ei pääse heti kunnolla palloon. Mukaan tulee myös Unitedilta Räisänen. Räisänen lähtee aloittamaan Unitedin hyökkäystä ja rikotaan myös United-pelaajaa ja Atlantis-pelaajat ovat eri mieltä tästä vihellyksestä ja tällä kertaa korttia ei tule nousemaan. Vapaa potku Tampere Unitedille kuitenkin. Kankkunen levittää Ait Bensonsonille toiselle laidalle. Ait Benson rauhoittaa pelin ja antaa Mätölle. Kuusinen. Ylöspäin Kujalalle, joka puskee edelleen kohti Panu Väliahoa. Atlantis katkaisee. Ait Benson ei pääse palloon. Pallo saadaan United puolustuksen kautta boksiin. Hyvä paikka tarjoutuu! Kuusinen kuitenkin ottaa torjunnan. Kamppailu jatkuu Unitedin puolustusalueella ja rajaheitto vieraille. Hyvä veto tulee tuolta boksin ulkopuolelta, mutta Kuusinen kuitenkin koppaa helposti. Kujala. 2 minuuttia jäljellä ensimmäistä nelivitosta. Ait Benson. Ylöspäin Rahimille. Toppari kuitenkin tulee väliin. Atlantis lähtee omistaan liikkeelle. Rahimi tulee antamaan painetta. Lyhyillä syötöillä Atlantis yrittää saada tilaa muodostettua jostain päin Unitedin keskialueen kohdalta. Lopulta vastustaja Atlantis pääsee lähtemään liikkeelle. Keskelle haetaan on palloa. Kankkunen kuitenkin tulee väliin. Unitedilta Kujala lähtee hakemaan palloa ja vapaa potku.
Tampere Unitedille. Viimeinen minuutti lähtenyt käyntiin ensimmäisestä puoliajasta. Ait Benson Zone. Kankkunen. Kujala. Pitkä syöttö hakien Farhad Rahimia kärjestä. Atlantis puolustus kuitenkin on sen verran hyvin edessä, että United joutuu lähtemään uutta liikettä hakemaan vasemmasta laidasta. Atlantis lähtee vasta hyökkäykseen. Pallo saadaan United keskikenttämies Arttu Mätön ohitse. Ja pallo päätyy United päätyyn asti, jossa Antti Kuusinen pysäyttää pallon ja United ehkä saa vielä yhden hyökkäyksen tähän jakson loppuun. Lisäaikaa ollaan nimittäin tällä hetkellä menossa. Heikko syöttö United puolustuksella. Vielä tarjoutuu Atlantikselle paikka kaventaa. Nyt tulee hyvä paikka. Mättö purkaa. Kujala pistää pallon lähemmäs keskiympyrää. Atlantis palauttaa nopeasti pallon. Kankkunen ja Mättö puolustavat pallon boksin sisään. Bullock purkaa. Ja näin ensimmäinen 45 minuuttia on päättynyt ja Tampere United johtaa 2-0, kun ensimmäinen puoliaika päättyy. 17 minuutin kohdalla Panu Väliaho aloitti maali juhlat tältä illalta. Ja puoli tuntia, kun oltiin pelattu Farhad Rahimi, kasvatti kotijoukkueen johtoa ja näissä lukemissa ollaan viimeinen 15 minuuttia pysytty. Nyt hetkeksi aikaa selostamo hiljentyy ja siirrymme tauon puolelle, mutta palaamme asiaan hetken kuluttua.
No niin, ja toinen puoliaika alkaa pikkuhiljaa käynnistyä täällä Pirkkahallin puolella. Ja toistaiseksi Tampere United on suorittanut yhden pelaajavaihdon. Arttu Raittinen on tullut kentälle, mutta valitettavasti vaihtopenkin puolella ei ole tällä kertaa vaihtotaulua käydessä, joten hieman joudumme ottamaan selvää, että kuka vaihdettu pelaaja on. Todennäköisesti vaihdettu pelaaja on Panu Väliaho. Ja näin toinen puoliaika saadaan liikkeelle. United puolustukseen pallo. Kankkunen laittaa eteenpäin. Räisänen. Kankkunen. Atlantis tulee antamaan prässiä. Oikeaan laitaan pallo annetaan kohti Joonas Rantalaa. Atlantis purkaa ja United joutuu lähtemään omista asti liikkeelle. Antti Kuusinen jatkaa myös tämän toisen puolen maalissa. Kujala pistää pallon ylöspäin. United on myös vaihtanut toisenkin kenttäpelaa. Julius Stenroos tullut keskikentän puolelle. Atlantis maalivahti ottaa pallon käsiin ja vieraat pääsevät aloittamaan uutta hyökkäystä. United raja heitto. Heittoa antamaan numero 3, Paavo Kujala. Atlantis pääsee pelivälineeseen. Unitedilta Mättö lähtee hakemaan palloa. Pallo tulee keskialueelle ja Atlantis lähtee omista asti liikkeelle. Ja kuten tuli ensimmäisellä puolella pahoiteltua, niin valitettavasti Atlantis ei ole julkaissut kokoonpanoa tämän päivän otteluun, joten hieman joudutaan improvisoimaan tässä ottelun aikana. Ja rajaheitto Tampere Unitedille seuraavaksi. Unitedin heittoa tulee antamaan Erik Bullock. Stenroosille heitetään pallo. Mättö. Puolenvaihto Paavo Kujalalle. Hän lähtee nousemaan ylöspäin. Väliin tulee Atlantis puolustus. Ja rajaheitto Tampere Unitedille. Heitto antamaan 18. Joonas Rantala. Räisänen. Kankkunen. Kujala. Pitkä syöttö ylöspäin Farhad Rahimia kohti. Stenroos menettää pallon. Urku sivurajan ylitse ja Tampere United rajaheitto. Ja Julius Stenroos ja Arttu Raittinen ovat pelaajat, jotka ovat tulleet kentälle tälle toiselle puoliajalle. Raittinen, joka sai palkinnoksi aikaisemmin tällä viikolla Tampere Unitedin kanssa sopimuksen kaudelle 2022. Ja Arttu Raittinenhan on Tampere Unitedista tullut Konsta Raittisen veli. Mättö menettää pallon ja Atlantis lähtee keskialueelta hyökkäämään. Hyvin United kuitenkin vie pallon takaisin. Raittinen. Pallo keskialueen kohdalle boksista. Veto tulee ja takatolpan kautta Tampere United onnistuu laittamaan lukemat 3-0. Ja maalintekijä näyttää silloin 13, Arttu Raittinen. 49 minuuttia hetken kuluttua pelattu, kun Arttu Raittinen kasvattaa United johdon. Ja jos Atlantis vielä voittoa mielii taistella, niin nopeasti pitäisi alkaa kavennusta tulla vierailta, jotta United karkumatka ei ole liian pitkä. Pallo päätyy Atlantis maalivahdille asti. Unitedilta lähtee antamaan painetta 13, Arttu Raittinen. Keskialueen yli saadaan pallo. Unitedilta lähtee painetta antamaan 3, Paavo Kujala. Stenroos. Ylöspäin Raittinen lähtee nousemaan, mukana on Rahimi.
Veto tulee Räisäseltä, joka laittaa hyvän veron, mutta hitusen menee riman yli ja maalipotku Atlantikselle. Ja Julius Stenroos tullut kymppipaikalle, jossa Eetu Räisänen on pelannut Tomi Ylisen kanssa ja näin hänet on. Hän on yksi pelaajista, joka on vaihdettu pois. Lisäksi myös Tomi Ylinen on vaihdettu pois puoliajan aikana, joten Tampere Unitedilla on vielä Akseli Keso, Jesse Vuori, Mika Ahonen ja Thanasi Tseris jäljellä vaihtopenkin puolella. Ja varmasti Keso, Vuori ja Ahonen tullaan todennäköisesti näkemään tässä vielä tämän toisen puoliajan aikana. Maalivahti lähtee itse tulemaan ylöspäin Atlantikselta, pallo keskiviivan yli. Hyvän näköinen hyökkäys muodostuu vieraille. Pallo kuitenkin päätyy Antti Kuusiselle asti ja United pääsee aloittamaan omaa hyökkäystään. Kujalla laittaa pallon ylöspäin Rahimia kohti ja rajaheitto tästä kotijoukkueelle. 52 minuuttia pelattu. Lukemat 3-0. Kujala. Rantala laittaa ylöspäin Räiselle, joka sittenkään ei ole mennyt vaihtopenkin puolelle. Nyt tarjoutuu Rahimille paikka ja 4-0. Farhad Rahimia ikävä kyllä paitsi oli ponkin ylhäällä. Hieman täällä Pirkkahallinkin selostaman puolella löytyy näitä näköesteitä, ettei aivan kaikkia heti pääse samalla silmällä näkemään, mutta lähellä on Farhad Rahimin illan toinen maali, mutta 3-0 lukemat kuitenkin pysyvät. Atlantis pääsee keskialueen ylitse. Hyvä syöttö ylöspäin, mutta paitsi jo sen sijaan tällä kertaa Atlantiksen hyökkäyksen jäljiltä ja Tampere Unitedille uudelleen pallo. Ja Tampere Unitedin harjoitusottelut jatkuvat siten, että 2 viikon kuluttua joukkue matkaa Kanta-Hämeen puolelle, missä harjoitusottelussa vastaan asettuu Hämeenlinnan jalkapalloseura, eli HJS. Mielenkiinnolla jäädään odottamaan, pääseekö yleisö siihen otteluun paikan päälle vai joudutaanko mahdollisesti Twitter-seurannan tai hyvällä tuurella, jos Tamu TV saisi lähetyksen tehtyä sieltä, mutta aika näyttää, mikä tulee olemaan tilanne siihen otteluun nähden. Kujala puolustaa Unitedilta, mutta punapaidat pysyvät edelleen pallossa. Kotijoukkueen muodostelma on hyvin pitänyt tänään pintansa ja Atlantis ei ole pahemmin päässyt vielä Antti Kuusista häiritsemään hänen torjuntatyössään. Mättö laittaa ylöspäin. Stenroos. Mättö syöttö ylöspäin kohti Rahimia. Hän onnistuu pääsemään palloon. Räisänen. Kujala. Puolenvaihto Ait Bensonsonille. Mättö. Rahimille pallo. Häntä painesitaan. Rahimia rikotaan ja vapaa potku Tampere Unitedille tämän tilanteen jäljiltä. Ja United vaihtopenkillä alkaa liikettä pikkuhiljaa tapahtua ja seuraava vaihto on pikkuhiljaa kotijoukkueelta tulossa. Kujala. Kankkunen. Kankkunen rauhoittaa pelin, laittaa ylöspäin Julius Stenroosille. Rantala. Raittisen nenän edestä viedään pallo ja rajaheitto tästä seuraavaksi. Raittinen heittämään. Raittinen, joka viime kaudella
pelasi Tampere Unitedia vastaan Pirkkalan jalkapalloklubissa. Raittini molemmilla kerroilla joutui todistamaan Tampere Unitedin voittoa. Kujala saa pallon ylöspäin Mätölle. Mättö kuitenkin peruuttaa pallon ja palauttaa Kujalalle. Pitkä syöttö ylöspäin kohti Farhan Rahimia. Rahimi kaartaa boksissa. Ja tästä maalipotku Atlantiksen hyväksi. Ja lisää liikettä Tampere Unitedin vaihtopenkillä alkaa tapahtua, mutta vielä ei kuitenkaan Jukka Listenmaa pyydä vaihtoa tuomaristolta. Atlantis ei tahdo päästä omistaan liikkeelle. Lopulta kuitenkin pallo saadaan tuotua ylöspäin. Unitedilta Stenroos vastassa. United vaihtojen penkin eteen pallo. Atlantis jatkaa edelleen liikettä. Kankkunen tulee väliin ja vie pallon. Rantala. Atlantis katkaisee, mutta hetkellisesti ja nyt tulee Arttu Raitista kohti. Liukutaan Klaus, mutta kuitenkin tästä vapaa potku Unitedille ja Tampere United suorittaa kaksi pelaajavaihtoa seuraavaksi. Kentältä poistuu 23 Farhad Rahimi ja lisäksi Arttu Mättö poistuu kentältä. Hetken aikaa joudutaan hieman tässä katsomaan ketkä muut tulevat tästä vaihdon myötä korvaamaan Farhad Rahimin ja Arttu Mätön. Kentälle tullut numero 4 Akseli Kesoja. Toisena pelaajana Tampere Unitedin on vaihtanut. Numeron 29 Mika Ahosen. Ahonenkin monelle Pirkanmaan jalkapalloa seuraavalle ihmiselle hyvin tuttu kasvo. TPV:ssä Ahonen on parhaimmat pelipäivänsä toistaiseksi pelannut ja hänelläkin löytyy kakkosen pelejä todella paljon. Paras kausi toistaiseksi Ahoselta löytyy 2013 kesänä. Silloin Ahonen teki 17 otteluun 15 maalia. Ja viimeiset vuodet Ahonen on pelannut Ilveskissojen riveissä, mutta vielä ei toistaiseksi Mika Ahonen ole tehnyt sopimusta kenenkään seuran kanssa. Rajaheittoja. Tästä seuraavaksi Atlantis suorittaa pelaajavaihdon. Tuplavaihto tulossa. Tunti peli kellossa ja Tampere United johtaa 3-0. Arttu Raitinen kasvatti 10 minuuttia sitten Tampere Unitedin johdon 3. Uusi rajaheitto ja Tampere United edulla jatketaan. Heittoa antamaan Unitedilta Paavo Kujala. Ja uusi heitto. Tällä kertaa heittoa Unitedilta antaa Joonas Rantala. Kaukaa tulee veto Atlantikselta ja maalipotku tästä Tampere Unitedille. Kuusinen antaa pallon lyhyenä United-kapteeni Severi Kankkuselle. Rantala. Pallo keskialueelle, missä Atlantis katkaisee. Ahonen ei lähde hakemaan palloa. Raittinen tulee mukaan.
keskialue on nyt erittäin tiivis ja millään Atlantis ei tahdo löytää vapaita miehiä ja joutuu yrittämään liikuttamaan palloa puolustajien kesken. Lopulta pallo saadaan keskialueelta, mutta nopeasti United pääsee pelivälineeseen. Räisänen. Rantala. Takaisin Räisäselle. Pujala. Kankkunen laittaa Ali Aitpensonille. United lähtee liikkeelle. Stenroos. Korjataan Raittinen pallossa. Kamppailee hyvin ja pysyy edelleen kontrollissa. Atlantis kuitenkin pääsee lähtemään kääntöä tekemään. Ahonen katkoo. Stenroos. Ahonen. TPV kaksikko aikaisemmilta kausilta ei onnistu pallossa saamaan liikettä maaliin asti. Raittinen. Pallo saadaan keskialueelle Atlantiksen toimesta. Väliin tulee Unitedilta Akseli Keso. Ja rajaheitto kotijoukkueelle. Heitto annetaan pitkänä kohti Julius Stenroosia. Hän ei kuitenkaan pääse palloon ajoissa ja tästä maalipotku. Ja Tampere Unitedin tryout kokoonpanosta tänään poissa löytyvät Toni Toijala, Simo Mäensivu, Ben Gerald. Ja näistä neljästä pelaajasta monelle varmasti tuttu mies Toni Toijala, joka Ilveskissoissa oli erittäin vahvassa vireessä viimeisen kolmen kauden aikana. Viime kaudella kakkosessa Toijala iski kolmesti, mutta kahdella edellisellä kaudella ennen kakkosta 2019 ja 2020 Toijala iski 28 maalia kahden kauden sisään. Ensimmäisellä kaudella 2019 Toijala iski 11 maalia ja Tampere Unitedin ollessa kolmosessa 2020 Toijala iski 17 maalia. Ja onnistui sillä kaudella olemaan parempi kuin Unitedin paras maalintekijä silloin ollut Roope Kostiainen. Ahonen. Boksin reunassa. Häntä rikotaan, mutta peli saa kuitenkin jatkua. Ja rajaheitto Atlantikselle. Heitto annetaan boksiin. Unitedilta lähtee tulemaan Stenroos sekä Ahonen palloa kohti. Atlantis pääsee keskialueelle. Räisänen sekä Stenroos tulevat kimppuun. Ja pallo tulee United puolustus päätyyn. Molemmilta Akseli Kesolta sekä Atlantis pelaajalta tulee liuku ja tästä tulee kulmapotku Atlantikselle seuraavaksi. Ja tämä on heidän ensimmäinen kulmapotku tälle toiselle puoliajalle. 64 minuuttia pelattu ja 3-0 lukemat täällä Pirkkahallissa. Hyvän näköinen kulma päätyy Atlantikselle ja loistava maalintekopaikka tulee vieraille, mutta hitusen menee pään ohitse puskuyritys, mutta uusi kulmapotku kuitenkin Atlantikselle heti tähän perään. Ja tästä tuleekin maalipotku jälkikäteen. Kankkunen. Pujala laittaa ylöspäin Joonas Rantalalle. Hän pääsee keskialueelle. Rantala joutuu kuitenkin lähtemään peruuttamaan ja antaa syötön Kankkuselle. Pitkä syöttö Kankkuselta kohti Jesse Vuorta, joka on myös tullut kentälle. Ahonen. Vuori lähtee hakemaan palloa ja Tampere United rajaheitto.
Hyvää syöttelyä kotijoukkueelta. Räisänen. Rantala. Pallo boksin reunaan. Ahonen ei lähde vetämään. Raittinen tulee lähemmäs maalia. Kokeilee. Irtopallo jää vielä elämään. Atlantis pääsee purkamaan ja aloittamaan hyökkäystä. Kankunen tulee kuitenkin väliin ja Tampere Unitedille kontrolli. Ait Benson. Ylöspäin Jesse Vuorelle. Ait Benson palauttaa pallon Kankkuselle. Keskiympyrään, jossa odottaa Eetu Räisänen. Rantala keskittää ylöspäin. Ahonen jättää, mutta paitsi on vihelletty ja Arttu Raitinen joutuu jäämään nuolemaan näppejään tällä kertaa. Ja tälle kaudelle ja tulevalle kaudelle Tampere United pelaa siis kakkosen B-lohkossa, eri lohkossa kuin Atlantis. Ja monelle varmasti erittäin miellyttävä näky oli se, että HJK Klubi 04 pelaa myös samassa lohkossa Tampere Unitedin kanssa. Joten tämä tarkoittaa sitä, että pienimuotoinen Veikkausliigan klassikko tullaan näkemään ensi kesänä Pyynikillä ja Helsingissä, kun Klubi 04 sekä Tampere United tulevat kohtaamaan. Mutta tiukka lohko tuli kuitenkin Tampere Unitedille tälle kaudelle, tai tulevalle kaudelle. Kamppailu sivurajan kohdalla ja Ali Aitbensason kaadetaan. Vapaa potku Tampere Unitedille. Ja merkkiä annetaan huoltoryhmälle, että Aitbensasonia pitää tulla paikkaamaan. Ali Aitbensason, joka palkittiin 2020 vuoden parhaana pelaajana miesten edustusjoukkueesta. Ja viime kausihan Aitbensasonilla meni kiireiden ja loukkaantumisten takia hieman pilalle, mutta nyt mies täällä tryout-joukkueen mukana yrittää saada sopimusta ensi kaudeksi Tampere Unitediin. Mutta kilpailu on varmasti erittäin kovaa. Ja Jukka Listenmaakin sanoi joulun aikoina haastattelussa, että tällä hetkellä eniten joukkue etsii topparin paikalle ja laitapuolustajan paikalle pelaaja, joten puolustajia on tällä hetkellä eniten hakusessa, ja Ali Aitbensason tänään on pelannut tuolla oikean laitapuolustajan paikalla, kun kolmella puolustajalla ollaan pelattu. Severi Kankkunen ainoa toppari tänään. Edelleen Aitbensason kentän pinnalla ja on kyllä pahasti loukannut itsensä. Näyttäisi siltä, että hieman on osumaa saanut tuonne nivusten seudulle, mutta lopulta mies saadaan pystyyn ja parempaan paikkaan tuonne sivurajan toiselle puolelle. Ja peli pääsee jatkumaan Tampere Unitedin vapaa potkulla. Ja vapaa potkua antamaan Unitedista 18 Joonas Rantala. Ja peli pääsee jatkumaan. Vapaa potku tulee boksin kohdalle elämään vielä. Atlantis lähtee kääntämään. Ensimmäisistä miehistä päästään läpi. Unitedilta kuitenkin onnistuu Jesse Vuori puolustamaan sen verran hyvin, että 3-1 ei pääse Atlantikselta muodostumaan. Keso. Unitedin vaihtopenkin eteen pallo. Aitbensasonin paikalle tullut Jesse Vuori. Ja näyttää siltä, että Ali Aitbensason pystyy jatkamaan peliä. Näin on myös saatu takaisin kentälle. Räisänen. Kuusisella alkaa loppua tila, mutta onnistuu saamaan pallon keskemmälle. Atlantis pääsee palloon. Palautus maalivahdille asti. Unitedilta Stenros tulee hakemaan palloa. Kotijoukkue pääsee pelivälineeseen. Raittinen.
Nyt lähtee Unitedilta keso tulemaan ylöspäin. Maalivahdilla asti tulee pallo. United onnistuu pääsemään puolustuspäähän asti, mutta Atlantis kuitenkin sen verta pitää vihreä paine poissa pelivälineestä, että maalintekopaikkoja ei pääse muodostumaan, mutta Tampere United rajaheitto seuraavaksi. 70 minuuttia pelattu, 3-0. Arttu Raittinen, Farhad Rahimi ja Panu Väliaho tänään maalin tekijöinä. Keso. Akseli Keso, joka on tullut erittäin tunnetuksi Ilveksen kakkosjoukkojen mukana ja käynyt Ilveksen juniorikoulun läpi 2021, eli viime kaudella Keso sai myös ensimmäiset minuutit jalkapallon kakkosessa. Ja vapaa potku seuraavaksi Atlantiksen eduksi tällä kertaa. Toppari laittaa oikeaan laitaan ja Atlantis pääsee lähtemään liikkeelle. Hyvää syöttelyä vierailta. Viimeinen syöttö kuitenkin jää piippuun ja tästä tulee Tampere Unitedille rajaheitto. Ja heitto antamaan kotijoukkuelta Paavo Kujala. Kujala laittaa pitkän heiton kohti Arttu Raitista. Hänen puskunsa menee Atlantis pelaajille. Ahonen lähtee Unitedilta hakemaan. Mukaan tulee myös Arttu Raitinen. Hyvä katkaisu United puolustuksessa Rantalalta. Etu katsotaan tällä kertaa Tampere Unitedin hyväksi ja peli saa jatkua. Atlantis joutuu lähtemään peruuttamaan ja United muodostautuu omaan päähänsä. Raittinen ei pääse palloon. Atlantis onnistuu hyvin tulemaan lähemmäs Antti Kuusisen vartioimaa maalia. Jättö viereen, Kujala purkaa. Stenrus yrittää tulla väliin. Atlantis edelleen jatkaa hyökkäystä. Pallo menee rajan ylitse ja vieraat pysyvät edelleen kontrollissa. Huolen vaihto. Rajaheitto. Nopeasti heitto annetaan ja Joonas Rantala pistää pelin liikkeelle. Atlantis maalivahti antaa lyhyenä viereen puolustukseen ja vieraat lähtevät uudestaan ylöspäin. Unitedin kärkikaksikkona tälle toiselle puolelle tuli loppuun Mika Ahonen ja Arttu Raittinen, joten uusilla miehillä Tampere United vetää tämän toisen puolen loppuun. Tällä hetkellä hyvä sopimustilanne löytyy Unitedin puolelta, mutta edelleen sinne kaivataan vahvistuksia. Ja tällä kaudella varmasti kilpailu peliajasta tulee olemaan todella tiukka, sillä nyt kun siirrytään kakkosdivisioonaan, niin nyt pitää rekisteröidä myös pelaajia liiton sarjoihin, joten hieman tulee lisäkuluja myös siitä sitten. Mikäli jos loukkaantumisia tai pelikieltoja tulee, niin joukkueet joutuvat maksamaan pelaajien nostamisesta kolmosesta tai muualta. Raittinen. Pääsee boksiin, ei lähde kuitenkaan vetämään. Atlantis puolustaa hyvin ja pallo päätyy Ali Aitpensonsonille. Kujala. Kujala edelleen pallossa. Antaa pelivälineen Kankkuselle. Aitpensonson lähtee tulemaan ylöspäin. Bullock.
pallo Kuusiselle asti. Hän laittaa vasempaan laitaan Rantalalle. Rantala palauttaa maalivahti Kuusiselle, joka pistää ylöspäin. Atlantis pääsee pallon käsiksi, mutta United ottaa nopeasti takaisin pelivälineen. Stenroos. Huono syöttö Tampere Unitedilta ja Atlantikselle tarjoutuu nyt hyvä paikka iskeä. Keso ei pääse kunnolla väliin. Atlantis tulee edelleen lähemmäs ja lähemmäs. Hieman alle vartti. Jäljellä tätä toista puoli aikaa. Ja 3-0 edelleen mennään. Kuusinen ehtii juuri ja juuri väliin, jotta Atlantikselle kulmapotkua ei tästä tilanteesta tule, joten United pääsee aloittamaan hyökkäystä. Kujala palauttaa pallon Kuusiselle. Hän pistää ylöspäin. Maalivahti levittää. Ja vielä viimeisen kerran pahoitellaan tässä ottelun aikana vielä sitä, että Atlantis ei ole julkaissut siis kokoonpanoa tämän illan kamppailuun, joten joudutaan menemään täällä improvisoiden koko tämä ottelu. Rantala puskee pallon sivurajaa kohti. Atlantis-pelaaja ehtii ensimmäisenä väliin. Jättö viereen. Unitedin puolustus on muodostautunut todella hyvin. Eikä Atlantis tahdo millään päästä siitä murtautumaan. Keso tulee antamaan painetta. Atlantis edelleen pyörittää palloa. Pallo osuu United pelaajaan Jonas Rantalaan. Ja kotijoukkue lähtee kääntämään. Räisänen. Pallo maalivahti Kuusiselle. Kuusinen, joka on hieman helpommalla päässyt tämän toisen puoliajan, sillä toistaiseksi Atlantis on saanut vain yhden puolittaisen maalintekopaikan tähän toisen puoliajan ajalle tehtyä. Ja myös Unitedin pelaaja on tällä hetkellä kentän pinnassa. Eetu Räisänen katselee, kuinka edessä ollut Jesse Vuori on hieman loukannut itseään, kun otetaan Arttu Raittinen. Mutta Raittinen pystyy jatkamaan peliä ja fair play meiningillä homma jatkuu. Tilaa aukeaa keskeltä ja tämän yrittää Atlantis käyttää hyväkseen. Aitbensson ja Kuusinen pitävät huolen siitä, että nolla peli edelleen elää. Sivuraja heitto Atlantikselle. Hieman siellä tuomari keskeyttää peliä. Siellä on ilmeisesti pientä sanaharkkaa Eetu Räisäsen ja Atlantis-pelaajan välillä. Mutta rajaheitolla kuitenkin homma jatkuu. Ja uusi rajaheitto heti perään. Atlantis jatkaa. Noin 10 minuuttia jäljellä tätä ottelua ja Tampere United on matkalla voittoon tästä harjoitusottelusta. Ja Unitedin pelaajaa ollaan rikottu ja vapaa potku kotijoukkueelle. Ja Unitedin vapaa potkua antamaan 20 Ali Aitbensson. Vapaapotkulle annetaan ja Aitbensson laittaa pallon maalivahti Kuusiselle. Kankkunen laittaa pitkän syötön kohti Ahosta ja Raittista. Raittinen pääsee ohi. Ei kuitenkaan saa kunnon vetoa aikaan ja
kilpajuoksu maailmahdin ja Raittisen kanssa. Atlantis kuitenkin onnistuu hoitamaan puolustuspään tällä kertaa hyvin ja lähtee vasta hyökkäykseen. Peruutus keskialueella. Pitkä syöttö ylöspäin hakien kärkeä. United vaihtaa hyökkäyssuuntaa. Ahonen lähtee kamppailemaan pallosta. Ja rajaheitto kotijoukkueelle. Stenroos. Nyt tulee Unitedille hyvän näköinen hyökkäys. Räisänen ei lähde vetämään. Pallo jää boksin reunaan. Atlantis pääsee pelivälineeseen. Keskialueelle saadaan pallo. Ja molemmat joukkueet ovat suorittaneet tämän päivän osalta pelaajavaihtonsa, joten näillä mennään. Viimeinen vajaa kymppi. Atlantis ei tahdo päästä omasta päädystään liikkeelle kunnolla ja sivuraja heitto Tampere Unitedille seuraavaksi. Ja Unitedin tryout-ryhmästä löytyy yksi erittäin mielenkiintoinen nimi, sillä aikaisemmin Ilves kakkosta vastaan pelannut Ben Gerald on pelannut aikaisemmin ykköstä kahdessa joukkueessa, FC Hakassa sekä PK35 Vantaassa. Ja hänkin edelleen mukana Tampere Unitedin tryout-ryhmässä. Ja kyseessä on jenkkipelaaja, joka pelasi yliopistosarjat Pohjois-Amerikassa, mutta yliopistovuosien jälkeen mies löysi itsensä täältä Suomesta ja tuli Mikkelin kissoihin pelaamaan ja teki mukavat 9 peliin 7 maalia. Tämän jälkeen 2018 Gerald jatkoi matkaansa FC Hakaan, missä teki 4 maalia, mistä palasi Mikkelin kissoihin. Ja tämän jälkeen on siirtynyt, jälkeen viime kaudella pelasi PK35 Vantaassa ja 23 otteluun 5 maalia. Gerald iski punapaidoille silloin, mutta nyt tällä hetkellä Gerald hakee paikkaa Tampere Unitedista. Unitedin puolustus hoitaa homman omassa päädyssään. Stenroos ei laita palloa eteenpäin ja Atlantis katkaisee ja rajaheitto Tampere Unitedille tähän kohtaan. Ja kuten aikaisemmin tuli sanottua, Tampere Unitedin harjoitusottelut jatkuvat seuraavan kerran 2 viikon kuluttua HJS vastaan Hämeenlinnassa, joten hieman joudutaan odottamaan ennen sitä, että pääseekö yleisöä katsomaan tätä ottelua paikan päältä vai mennäänkö Twitter-tiimin tai pelkästään Tamu TV:n kanssa. Tamu TV:kin mahdollisesti vielä näyttää otteluita tämän harjoituskauden aikana, mutta niistä asioista informoidaan lähemmin sitten. Raittinen lähtee hakemaan palloa. Atlantis puolustaa hyvin. Raittinen onnistuu pääsemään pelivälineeseen. Stenroosille tarjoutuu paikka. Hän on boksissa. Vetopaikkaa ei tule. Keso vetää. Ja ohi maalista menee. Ja maalipotku. 6 minuuttia plus lisäaika jäljellä tästä ottelusta. Ja 3-0 edelleen lukemat. 49 minuutin kohdalla Arttu Raittinen teki ottelun toisella puoliajalla 3-0, kun taas Panu Väliaho ja Farhad Rahimi iskivät omat maalinsa ensimmäisellä 4-5. Atlantis pääsee hyvin hyökkäämään. Hyvää puolustamista kuitenkin Tampere Unitedin kapteeni Severi Kankkuselta. Raittinen lähtee hakemaan palloa pois. Mukaan tulee myös Unitedilta Akseli Keso, joka onnistuu tehtävässä. Stenroos. Ahosta haetaan. Väliin kuitenkin pääsee Atlantis miehet ja rajaheitto seuraavaksi Tampere Unitedille. Heitto annetaan lyhyenä Akseli Kesolle.
joka menettää kuitenkin pallon ja Atlantikselle tarjoutuu uusi paikka. Kuusinen tullut taas hieman kauemmas maalistaan ja tällä kertaa yritys kaukaa menee yli maalista ensimmäisellä jaksolla. Antti Kuusinen oli tullut selvästi ulos maalista ja tästä tarjoutui paikka silloinkin. Atlantikselle yrittää maalintekoa, mutta tolppaan osui. Silloinen yritys ja pieni yhteen törmäys. Tampere Unitedin Eetu Räisäsen sekä Atlantis-pelaajan välillä ja Räisänen ottaa päähän osumaa äskeisestä tilanteesta ja keltainen kortti myös Atlantiksen pelaajalle tästä tilanteesta. Joten vapaa potku seuraavaksi Tampere Unitedille. Räisänen näyttäisi olevan kunnossa ja pystyneen jatkamaan ottelun loppuun asti, mutta varatoimenpiteenä onneksi huoltoryhmä tulee paikan päälle katsomaan, ettei Räisäselle pahemmin käynyt, sillä takaraivoon kun osuma tulee, niin aina pitää olla erityisen tarkkana siitä, että kyseessä ei ole mahdollisesti aivotärähdys tai muu päähän kohdistunut vamma. Kuja laittaa pallon peliin ja antaa viereen kapteeni Kankkuselle. Räisänen. Ylöspäin. Pallo annetaan Bullockia kohti, mutta peliväline pysyy edelleen Tampere Unitedilla. Kujala. Rantala lähtee tulemaan ylöspäin. Atlantis-pelaaja pääsee väliin. Punapaidat laittavat omista liikkeelle palloa ja lähtevät hyökkäämään uudestaan. 2 minuuttia jäljellä vielä ensin tätä toista 4-5 ja Tampere United on matkalla voittoon. Vapaa potku annetaan nopeasti ja Atlantis lähtee puolustuksensa kautta liikkeelle. Maalivahdille annetaan pallo. Syötöillä yritetään saada rikottua Unitedin puolustusta ja keskikenttää ja siinä onnistutaan. Hyvin Unitedilta Ait Bensonson pistää kroppaa likoon. Stenroos ei pääse kunnolla väliin. Atlantis jatkaa edelleen hyökkäystä. Pallo saadaan boksiin. Ait Bensonson ehtii ajoissa palloon ja purkaa keskialueelle. Ahonen jättää. Raittinen lähtee tulemaan ylöspäin. Mukaan tulee myös Joonas Rantala. Rantala yritetään taklata, mutta hänen liike jatkuu. Pallo boksiin. Vielä tarjoutuu paikka. Räisänen kokeilee. Hyvä torjunta tulee Atlantis maalivahdilta ja kulmapotku. Hieman ennen kuin lisäaika alkaa ja Tampere Unitedille tarjotaan vielä yhtä maalia tähän ottelun loppuun. Ja kulmaa antamaan Unitedilta 29 Mika Ahonen ja mukaan tulee myös 18 Joonas Rantala. Joten kulma taidetaan antaa lyhyenä. Ahonen tulee mukaan maalin edustalle, joten Rantala antaa pitkänä kulmapotkun tällä kertaa. Ja pallo menee suoraan Atlantis maalivahdille. Kuusinen tullut ulos maalista. Ja jälleen yritetään käyttää hyödyksi tilannetta. Tällä kertaa kuitenkin Kuusinen on sen verta lähellä maalia, että hän pystyy myös maalivahdin vetoyrityksen estämään. Kujala. Keso antaa takaisin Kujalalle. Palautus Kesolle. Akseli Keso viereen Räisäselle. Hän lähtee tulemaan
lähemmäs Atlantis päätyä, mutta United peruuttelee ja kotijoukkue antaa kellon käydä ja lisäaika edelleen käy. Nyt tarjoutuu paikka Atlantikselle, mutta vetoa ei laiteta vielä. Yritys tulee ja ohi maalista menee ja tästä tilanteesta seuraavaksi maalipotku Tampere Unitedille ja Antti Kuusiselle. Maalipotku antaa lyhyenä. Yrätti pääsee keskelle. Stenruus ei laita palloa vielä kunnolla liikkeelle. Ylhäältä löytyy myös Mika Ahonen ja Raittinen. Raittinen laittaa keskityksen maalia kohti. Nyt tarjoutuu Ahoselle paikka ja veto tulee ja 4-0. Mika Ahonen kasvattaa vielä Tampere Unitedin johtoa, kun lisäaikaa on tällä hetkellä käynnissä ja tämä riittää tältä kertaa. Tampere United kaataa Atlantiksen 4-0 lukemin. Maalintajan aloitti 17 minuutilla Panu Väliaho. Puolen tunnin kohdalla Farhad Rahimi kasvatti johdon 2-0. Tämän jälkeen toisen puolen maalintajan aloitti 49 minuutin kohdalla Arttu Raittinen ja hetki sitten viimeiset 4-0 lukemat taululle laittoi Mika Ahonen, joten Tampere United jatkaa voittojen tiellä ja seuraavan kerran United nähdään kentällä 2 viikon kuluttua HJS:ää vastaan, mutta varmuudella ei voida sanoa, että onko striimi silloin käytettävissä ja pystyykö Tamun Twitteri ottelun seurantaa pitämään, mutta toivotaan, että yleisöä pääsisi 2 viikon kuluttua ottelua seuraamaan. Mutta tällä kertaa tämä ottelu on päättynyt näin, 4-0 lukemia. Juuso Koskinen kiittää, kuittaa, kuten myös koko Tamu TV-tiimi. Me palaamme asiaan mahdollisesti HJS-ottelussa, mutta toivon mukaan jossain vaiheessa tämän harjoituskauden aikana. Kiitoksia tästä illasta ja tästä ottelusta. Se on moro!